vai enemmän headroomia? Vai? Mitä? Enemmän headroomia. Niin, enemmän headroomia. Tää, mitäs tää? Ai ne, mistä tää menee? Rupet tekemään vaan. Mistä tää menee? Mistä menee tää raja? No sä et oo kuvas enää. Sä oot tosi. Et oo kuvas enää. Kuvassa? Nyt oot. Joo. Nyt oot kuvassa. Joo. Okei. Okay. Sä oot tosi snadi, mutta...